Missäs Metsämikko on? Ai se on äipä. Laitan nää hanskat. Metsämikko lähtee nyt ekalle kätkelle. Äiti, voitko sä laittaa nää hanskat? Hei! Ota, mä löytän. Tultaa. Ei se siellä ole. Mistä sä tiedät missä se on? Unno hanskat käteen. Ei oo. Tuolla. Hei, laitan nyt. No hei. Unna. Unna. Siis ei voi. Metsämikko. Se on joku lampuvaara. Täällä on joku kala-allaskin jäänyt tänne. Varo ettei se hajoo, sä tulet itse. Asia tonne. Otapa sinä Metsämikko, niin minä katon. Metsämikko. Mä katon kartasta, että missä se on. Metsämikko pitää kuivana. Niin pitää. Täällä saa vähän vettä. Metsämikko. Kannattaisiko jättää metsämikko auki? Tää kannattaa pitää kuivana. Hups, pönttö kätkö maastolle. Se oli minun. Katsopas nyt. Äiti, kun pitää ottaa tästä. Se on kuulkaas tänne päin. Mukavaa pikku vesisade. Äläkää nyt kastelko ittenne niissä lätäkössä. Tonne tai tonne? Tonne. No kiertää vaan kehää. Se on kuule. Oskohan se täällä? Se on täällä. Unna. Mihin se osuu? Hm. Tuolla. Häh? Me löydettiin se jo Unno. No siellähän se oli. Pönttö kätkä maastolla. Oliko se siellä mitään? Ei se tämä ole. Eikö? Eikö on nyt? Toi hempetuffer sais pois. Katsotaan miten se aukeaa. Katoppa. Älä kun se on siellä puussa kiinni. Tää ei oo reikä. Se on tossa noin. Se on joku keksinti. Se on Älä tiedä, hei. että mitä. Me löydettiin se. Outo käsky. Hei. Keksitkö sen? No en. Minä taidan tietää. Mä taidan tietäisi. Ootapas nyt vähän. Se pitäis varmaan saada se keksitetä. Oho. Aihan se. Siinä oli semmonen lukko. Pidät sä vähän aikaa. Iskellä tänne. No päivä tänään oli. En muista. 18. Ei kun 19. 19. Mua heittokussa teille tätä veittä. Niin.
Tää kuvaaja. No ei mitään, aivan selkeästi. Ihmeellinen kätky. Oli vähän. Jänskä. Meinas päätä raavituttaa, että miten se aukeaa. Niin. Tonne. Joo, siellä oli tommonen lukko. No niin. Sitten lähdetään. Sehän oli helppona. Mitäs Metsämikko oli kätköstä mieltä? Menemään metsään vittu unta. Sasu jo täällä tutkii. Täällä on äsken paljon etsitty, kun on niin paljon jälkiä. On hämärätä, vaikka on vähän yli keskipäivä. Ai jostain mukaan kive. No en mä nyt tiedä, mutta mä epäilen, että se voisi olla tässä. Löysitkö nyt? No en näytä. Tässä hakkuu. Oot sä huolissas, että... Oot sä huolissas, jos mä löydänkin sen ensin? Niin, mua huolella. Tämä haaskahtaa kyllä hankalalta tämä kätky. Tuolla yhdessä isossa koulussa on vettä niin hirveästi, että uskoisit, että ei ole siellä. Ei näe tuolla. Täällä on niin paljon koloja. Systeemeitä. On niin hyviä kätkyjä, kun mä työnnin jo sinne epäin. Aha. Onko siinä mitään vihjeitä? Ei siinä ollut muuta vihjettä kuin, että jos siirrät kamoa, niin laita se paikalle. Onko se iso kivi tai pieni? Ei se välttämättä ole kivi. Mietitään vähän. Sasuakin rupeaa kyllästyttää tämä kätky. Eikö nää oo yleensä niin helppoja, mutta nyt on se. Joo. Tämä oli vähän vaikeampi. Tai on. Nostaa sulle keppi, jos sä tarvitset. En mä tarvi. Pitääkö hakea Voi. taskulamppuja ja katsoa pari koloa. Sitten jos ei löydy, niin sitten siirrytään seuraavaan. Aikamoisia ketunkoloja täällä on. Mitä? Tää on aikamoisia ketunkoloja. Oi sentään. Kyllä me taitaan tämä kätköttää toiseen kertaan, vaan mitä? Ei. Lähdetään seuraavalle kätkölle. Kerätään sitten makkaranpaastoon. Silti. Sitten sitä ei löydy ikinä. Kyllä me tullaan joskus uudestaan etsimään. Tää oli hauska. Mutta on vähän niin märkä kelikin, että on ilkeä hettiä sitä. Vai polku lähti? Mennään. Voi kun on märkä.
Onhan se ihan Ei tää mikään polku enää. geopolku pikkumöykkyläiselle. Häviskö polku? Mitä? Häviskö polku? Joo. Tässä eikä. No se varmaan päättyy siihen. Miten monta kilometriä? No ei oo monta kilometriä. Mitä? Mä luen, että Mitä? tarvii kynää. Oota, mun täytyy hakea kynää. Nyt on Ikean luottokynät mukaan. Sasu täällä oottele. No nyt voidaan jatkaa matkaa. Jossain täällä se on. Hei. Tuolla vuoren päällä. Minä olen Kukkulan kuningas. Ei ole ihan varmuutta, että onko se Kukkulan kuningas. ylhäällä vai alhaalla. Vai sillä välillä. Mikä on täällä? Enpäs tiedä. Siinä on jonkun majaan tekee. Joku on varmaan majaa tehnyt. Täällähän paljasti ihan mukavat maisemat kumminkin. Oikein otan. Joo, se voi olla, että se on niin hankalassa paikassa, että mä en uskalla sua sinne päästä, mutta sä voit katsella vähän sivuun. Se on, kato täällä, näyttäisit sä. Mennään tuolta alakautta, tai tosta. Mitä? Ai onko se alalla? Se on varmaan tuolla alapuolella. Miten mä sanoin, ei se ole. Koska mennään suorintaan reittiin. Älä varo. Ei mennä nyt ihan suorinta reittiä, kun sitä tippuu alas. Tästä me voitais päästä. Tuppas tästä niin itse auttaa. Mä päästä itse. Se ei kumminkaan oo ihan alalla, se on tossa niinku puolivälissä. Pääset sä sieltä? Pääsen. Pääseekö se ukko? Älä. Mun pitää vähän kömpiä täällä. Joo. Tää oli Terrain 4 kätky. Mitä? Tää oli Terrain 4 kätky. Mäpäs tuosta ne. Mä tuun perässä sitten. Sä saat mennä nyt eelle. Mennäänkö ylös? Se voi olla, että se on tässä jos. Ei tässä, mutta oot äärettömän varovainen, ettei Joo. satu. Kolo. Tuolla näyttää semmoselta. Siellä on Anski. Ei oo siellä. Eikö? Se on täällä.
Kyllä mä veikkaan, että se on täällä. No kun se vähän näytti semmoselta, että siellä on ennenkin rymytty. Katso. No, se on pettu. No niin se on. Miten se saa auki? No katsotaan. Minä tiedän. Se nostetaan siitä. Saisinko minä Mut sulla on niin märät hanskat, että Siinä on Veepäs sä taas kumia. sä kasteet sen paperi, jos sä otat niillä märillä ruuhkassa. Olipas se. Hämmä. Hei. Pidäpä se kamera suorasta, että se kuvaa. Tämä löytyy vähän helpommin kuin edellinen. Pistetään purkki takaisin paikalle. Tässäkin on hurumykkä näitä vaihtoehtoja kyllä mihin tää on voinut laittaa. Mä arvasin, että se on tällä. Koitetaan asentaa se sinne silleen, että pysyy siellä. Se on siellä. Joo, mennään sieltä, mutta varovasti. Joo, mutta mennään siitä alas ja tonne tielle, ei mennä nyt sitä samaa reittiä kumminkaan myö. Ai tästä. No mistä pääsee silleen turvallisesti alas? Wow! Miskä mä lentää. Yritä sitten keskittyä, että pääsis poika turvallisesti, niin ite on rähmällä. Minä auta. Iskä taivassa. Sieltä okkarimassa. Siellä ei auta. Siellä asuu No en tiedä, kyllä siellä ihan niinku joku asuu. Siellä on lelut ja kaikki. Vai? Ei sillä kyllä ketään ole. Ei oo ketään kotona, mutta mielenkiintoinen tapa. Aika köyhä. Harvassa on ne kääntöpaikat metässä, missä ei jotain ramua olisi joku tuonut. Mahdoton koski oikein. Tätä saa juua. No ei sitä kannata kyllä. Apua. Mä olen täällä ihan reuna. Se on tuolla kiven luona varmaan se kätkä. Ai ai. Perhekätki on parhaimmillaan. Varokaapas tässä on. Tässä näkyy vesireikiä sitten, että kannattaa varoa.
Tähän piippais nolla. Löytyyköhän kättä? Iskellä on pieni aavistus, missä se vois olla. Iskellä on pieni aavistus, missä se vois olla. Ota se pois. Mitä? Vähän niinku arvosit. Näette semmoista. Näet. Siis tommosen uskaltaa. Älä ulla tummassa. Älä kiipeä suot. Kiivetä sä puut vaan. Keli on oikein marraskuinen. Vettä sataa ihan kaasalla. Meidän polkukin on pikkusen veden vallassa. Mitähän Metsämikko miettii, kun lähti meidän matkaan? Tänne pistää huomisesta. Oirak. Kyllä on märkä. Parempaa kuin osasi ottaa. Tässähän se on. No siinähän se oli, melkein nenäessä. Ukko luuli, että ai vielä on tuolla asti. Kato, mikä se on. Nyt tähän äkkiä iso nuotio, että päästään lämmittämään. Onko Sasu jo etsimässä geokätköisen? Vai missä se? Joo, sinne rantaan ei sitten mennä sohimaan. Tuu Sasu eti geokätkö nyt. Täällä on näitä vaihtotavarat. Ensin äste ei suvannut. Tänne siellä on. Koskahan kun on tullut valo sitten tai suuri tyhjä. Täytyy haluatte laittaa sinne purkkiin. Minä näytän täältä. Ei. Mä haluan laittaa sen punaisen sieltä. Aivan kukaan. Niin se koruu. Sen. Mä haluan laittaa sen punaisen tutan. No Una laittaa sen sinne. Ja jos Sasu haluaa laittaa ton korun. Joo. No minä laitan, ettei sun tarvii Marillahan. Ja sitten vielä jotain muuta. Ei mä nyt enempää laita sinne. Nyt ne on siellä. Mun tutta. Mun Mm. koh. Näyttäkää Snalleenkin valoa. Mä näytän koko ajan. Mitähän se Nalle ajattelee, kun se on tänne märän metsän keskellä? Mä ajattelen, mitä se itse. Meinaa mennä vähän yöretkeksi tähän kouluun. Reippaat retkeläiset oikein yöreissussa. Tähän on hauskaa. Tämä on ihan hauskaa. On nuo lamput, mutta oispa lähetty ilman lamppuja.
huonompi kuin liepeen ilot.